Iskä, voiko Senni tulla meille kylään? Kyllä voi. Ja mä soitan nyt sille. Haloo? Voitko jo vastata? Vastaa. Moi. Moi. Hei, pääsit sä tänään meille? Joo. Joo, hei, nähdääks vaikka 5 minuutin päästä? Okei. Tuu tänne. Moikka. Moi. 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 Tuu vaan. Lähdetäänkö ulos? Ai pomppista. Joo. Joo. Moppi. Pappi, pappi. Ihan kuin joku olisi mennyt rikki täällä. Eihän täällä Ei. mitään mennyt rikki. Minä vähän täällä. Aiemmin tässä oli 4. Ei ollut. Voi peräjysäs! Minä on vanha pappan tuote! herra Tämä Jumala. saivat 5 miljoonaa euroa! Tämä oli... Mennään. Me ei kuuluta enää tänne. Me rikotaan ihan liikaa tavaroita. Hei! Täällä se palaa! Ei toi oo mikään palvelu. Ei. No, ei pompi edes samalla tavalla. Ihan erinäköinen. Niinpä. Mennään. Hei! Mennään tonne. Joo. Vai pitääkö mennä tonne? Ehkä tän... Joo. Mennään tonne. Hei! Mennään tänne. Wow. Oi, että on mun pieni rikosnäkki. Mikä tämä rikki?
aika iso tää. Eli, no, mulla on hirveä nälkä, mutta niinku, missä koti on? Mennään kotiin syömään, mut kumpaa suuntaan? Mennäänkö tonne? Ei kotia oo siellä. No. Mennään kauppaan. No, kauppa on tuolla, mut sinne on hirveän pitkä matka. Eikö meillä ole rahaa vai onko? On mulla. Mullakin on 2 euroa. Mulla on 5-6 euroa. No, ei ne riitä. riitä. No, lähdetään nyt vaan. Täällä ei ole mitään muuta kuin metsää, täällä ei ole mitään muuta. Kato! Turkoosi! Mitä tää on? Saanko mä katsoa? Katsotaan yhdessä. Tässä lukee... Tää on kartta. Reitti salaisen luolan luokse. Joo, mennään katsomaan. Ja Ihan kuin satumetsä. ei oo kivaa vetlee pissat housuun. Tää on hämäys. Ei täällä oo mitään. Ei. Heitä! Voi. Mitä voi? Toi ääni oli hyvä. Mut ei sit näytä tätä kello. Piiloudutaan tänne. Missä ne on? Kohta mä syötän niille mun parvastien. Ei, ne on täällä!